Tervetuloa taas tänne Video Unboxerin matkustusvideoon. Ja kyllä, siis sijaintihan on Raahe täällä Pohjois-Suomessa. Tai no, pohjoisempana kuin Tampere. Minä olen täällä kolmatta videoa täällä, vaikka siis iltahan on sama, kun nämä edelliset videot on kuvattu. Ja siellä on mun uskollinen Raahe-opas Arsi. Tervetuloa. Morjens Arsi, mitä sulla kuuluu tänä samana päivänä? Mitä? Ilta pimeenee ja näin on, romantiikka laskeutuu Raahe ylle. Kyllä, se on kyllä, se on semmoista ui kamaa. Mutta kerrohan Arsi, missä me olemme tällä kertaa? Me ollaan Raahen Scarfacing, eli Ojala Jussin luona ollaan tällä hetkellä. Ui vitsi. Elokuvat ja pilot sen kuin paraneet. Kyllä, ja mullahan on tässä Scarface, Mr. Ojalan Jussi. Morjensta oikein. Terve, terve. Niin kiitos, että sain tulla tänne kuvaamaan sinun hienolle. Mikäväs täällä, mahtava mies oot. No kuule, kiitos, kiitos paljon tästä. Ja eli siis tässä on tosiaan videolla on idea se, että niin kun mä käyn niin kun ympäri Suomen niin kun tällään kaikkia hienoja kokoelmia taltioimassa. Mä en tiedä, onko kukaan aikaisemmin tehnyt tämmöistä videosarjaa, ainakaan YouTubeen, mutta niin kun, no nytpä tulee. Nytpä se semmonen tulee. Mm. Mutta vähän tässä juteltiin kaikkea hienoja leffojen saralta. Jyrkikin on siellä. Me oltiin edellisessä jaksossa Jyrkin kämpillä ja niin nyt me ollaan tultu Jussin kämpille tänne. Mm. Joten mennäänhän katsomaan Siirrytään sisälle. Ui. No niin. Aha. Että heti lähdetään, heti pistetään niin kuin sain kovat panokset pöytään. Eli tässä kovat on sulle ja kovat. Kovat ja kovat, mutta hei, onhan siellä heti matelijat. Eli toi sanois nyt toi ohjaaja, mä yhtäkkiä unohdin sen, mutta ei se mitään. Tässä on ainakin semmoinen ohjaaja, jonka nimi on Spielberg ja Kadonneen Artemisesta, mikä muuten by the way on mun mielestä niin kuin ehdottomasti erittäin hyvä elokuva. Siinä on tuolla Sean S. Cunninghamin vastaisku. Ja sitten siellä on kaikkea hienoa kauhukammioja. Ja ui, Cleopatra Jones. Sieltä se löytyy. Siellä joku puhelin soi. Mutta kaikkea siinä on. Mä en nimittäin itsensä. Mikä siellä kuule kans. Kato, sieltä tulee. Vanha Jappervo. Onks varmaan tykkäät Monty Pythonista? No joo, ite sitä sketsihommasta en sillä, mutta ne elokuvat itse. Joo. Niin mahtavaa kamaa. Joo, siis kyllä, eihän ne montaa filmiä tehnyt, mutta ne mikä ne teki, niin ne on kyllä niinku klassikkoja. Ne on kyllä tosiaan. Omalla saralla. Siellä Safari. Safari, eikö tuossa David Carradine? No, David Carradine on kans kovaa. Joo, löytyy sekin. Mutta mennäänpä sitten, tässä on kyllä kaiken näköistä, mutta mennäänpä sitten tänne itse. Pääpaikka. Ui. Mä otan tämmösen oikein panoraamakuvan tästä. No niin, on vaan kuvassa. Ei vitsi, kerrohan Jussi vähän, että okei. Ensinnäkin, koska sä oot aloittanut leffojen keräyksen? Milloinhan sitä alettiin? Nauhallehan sitä alettiin vuonna 1985, kuule. Noni. Harrastaa karmeita laittomuutta. Ei saakeli. Oli se jännää homma silloin, kun liikkeeseen mentiin ja kaverikas mentiin nauhaa kahtomaan. Ei Jussi, kato perkele, 3 tunnin nauha ja saako menemään 2 filmiä? Mä hiljaa, kuule, että saatana, oltiin kuule isojakin roistoja silloin, oli nykypäivänä, hän sanoi tuon netissä tuo. Kyllä. Vähän erilaista tuo meininki. Ja se on ihan totta. 85 vuonna syksyllä taisi olla ensimmäiset alkuperäiset tuli. Omaaksi Papukaija kasetti ja Terminaattori 1 okay. Ja Savage Streets. Okay. Meikälä se all time favorite ja kuule on se Savage Streets mulle, se on tärkeä. Tuossahan sulla oli, mä huomasin, että Savage Street oli siinä ja no siis nämä on kaikki ihan vitun siistejä. Mitä nämä muuten, onks nämä niinku, miksi näitä sanotaan? Näytä. Nämä on semmosia, että näitä ei tule toisiaan vastaan. Eli onks sä teettänyt? Mä oon ite tehnyt. Mä oon tai yksi hyvä ystävä tekee tämmösiä niinku kanvasikuvia painattaa. Eli kakkoseen tämmöseen runkoon tehty. Täällä on akustolevy. Joo. Tämä on niin akustotaulu. Okei. Okay. Tämä on kuva ja samalla akustiikkaa. Miten tämä kuva on tehty? Siis niin kuin se on printattu johonkin. Se on printattu tämmöiselle kanvaasin joo. kuvalle.
No niin, kyllä tosi hienoja. Joo, nämä on semmosia, että näitä ei kuule toisia vastaan. No en ole kyllä ikinä ennen elämässäni nähnyt vastaan. No, nämä on semmosia niinku uniikkeja kappaleita. Siellä oli Nightmare on Elm Street, Mad Max, Black Shampoo. Black Shampoo olisi mahtava nähdä, että minkälainen. Mulla on... Itse asiassa se taitaa tulla Arsille tuota Black Shampoo tässä Blaxploitaatio-kokoomissa. Mutta siitä lisää myöhemmin. Kerros vähän, sä puhuit, että omaksit oli ensimmäisiä, mitä sulla oli. Mm. Niin osaatko nimetä silleen niin kuin yhtäkkiä, että vanhin, mitä sulla olisi täällä hyllyssä? Pystytkö näyttämään? Koska... Sanoisiko, että kasettihommat mulla oli pitkä aikaa tuossa... 2000-luvun taitteessa tuli varmaan kaikki kasetit hävitetty. Joo, niin. Ja se on nyt semmoinen taas, ympyrä sulkeutuu. Mm. Mennään ja otetaan taas uudestaan. Se on. Hankitaan, että tämä meidän arsi, jonka kautta mulla tuli taas tuo innostus. Mm. Siinä välissä keräili näitä levyjä, DVD-tä, Blu-rayta keräili. Toi on niin tuttu juttu, että mulla oli sama tarina, tiiäksä, kun tuli DVD, ja sitten no okei, näitä kasetteja enää kukaan, nyt sä saat leikkaamattona tällä niin kuin DVD:llä, sitten no ei näin ole niin tärkeitä, näitä voi myydä ja tällä. Ja niitähän meni halpaa hintaan sinne. Mutta siis mä huomaan, että sulla on tässä tämmönen vitriini, tämmönen vähän niin kuin näyteikkuna tässä. No, oliko tässä semmosia niin kuin sulle tärkeitä leffoja vai mikä se on se... kriteeri, että ne on pääsee tässä... Pääsee näytille niin. Tuohon hyllyyn. Sanoisiko, että siellä on omasta mielestäni itselle tärkeitä elokuvia. Joo. Ja joku on semmoisia, mitä ei ole ikinä tullut katsottua, mutta niissä on hieno kansi. Hieno kansi. Kuva. Ja välillä tulee vaiheltua tuonne hylly. Tällä hetkellä on tämmöiset elokuvat täällä. Niin, eli nämä on siis selkeästi nämä on esimerkiksi niin kuin julkaisijan mukaan järjestetty. No joo, vähän on. Täällähän on nyt tällään kahtoni. Niin. Siellä on sullakin kahdessa kerroksessa elokuva, että tämmöinen perinteinen on menestystarina, että sullakin on mikä tällä ei riitä, että aina pitäisi jotakin hyllytillaa pitäisi saada enemmän, että ne saisi kaikki näytille. Mä tähän ajattelen, että tämä määrä, niin... Se vaatisi tuplasti enempi tilaa. Niinpä. Onko noissa DVD:ssäkin? Onko sielläkin takana lisää? Joo. Kurkataan. Mitäs sieltä löytyy? Kato. No katos juu. Oi, siellä on kuule herran. Siellä on kuule kamaa. Voi herra jesta, siis mä oon tällä reissulla nähnyt kyllä niin semmosia kokoelmia, mutta niinku siis... Jälleen kerran mä esitän saman ongelman. Tässä on niin paljon matskua, että mistä me tartutaan jotain. Mutta tartutaan vaikka sitä, että... Esittele joku sulle sun mielestä hieno kansi tuolta vitriini hyllystä. Nosferatu, klassikko filmi kyllä. Oo. Klaus Kinski. Siinä on Isabelle Adjani ja itse asiassa pitäisi jossain vaiheessa katsoa, siitä on aika kauan aikaa, kun on tullut esimerkiksi katsottu tämä elokuva. Se oli justiin tuossa keväällä, oli juhlanäytös, oli, ainakin meillä tuolla Tampereella oli, toi hieno digitaalinen printti oli valmisteltu, sitä käytiin katsomassa se. Joo hei, tämä on yksi mun suosikki kansista. Tässä on kyllä hieno tämä. Joo, Sorceress. Piirretyt kannet. Pimeyden ruhtinaat, Jack Hillin leffa. Joo. Vai oliko se tuottanut vai oliko se ihan manaaja kolmonen? Siinä on elokuva, mikä pitäisi katsoa pitkästä aikaa. Sitä varmaan joskus 90-luvun alussa katsonut. Ja... Tässä on Kirjoho Santiago. Final Mission. Kirjoho Santiago on meidän raahilaisten keräilijät että semmoinen... Ei vitsi. semmoinen, koska... että joku meistä ei välttämättä ole niin innostunut, mutta sitten se innostuu, kato kun tulee toiset hankkia. Ja sitten kun itse katsoi, niin oi pirulauta, nämä on mahtavia elokuvia. Siis... No, täytyy sanoa, siis Kirjoho Santiago on varmaan yksi tuottelijäimisestä ohjaamisesta, mikä on tehnyt roskaleffoja. Ja siis niin kuin, musta tuntuu, että ne on kaikki varmaan julkaistu Suomessakin, ainakin suurimmaksi. Onhan se vähän niin kuin tämä Spedekin teki hirttämättömät sillä samalla hiekkalaatikolla. Niin en tiedä, olisiko tuo mahdollisesti käyttänyt, vaikka samalla hiekkalaatikolla, ei siellä Speden laatikolla, vaan siellä omalla soramontullaan kuulen. Mä veikkaan, että siellä oli just ne samat paikat, missä nämä kaikki alan... Voi tehdä niin, monta elokuvaa niin, kuule. Niin... Ja käyttää samoja räjähdyksiä useamman kertaan. Todellakin. Tässä on hyvä leffa. Tai no en mä tiedä, koska ei tää nyt Pekkinpahin ehkä parhaitaan, mutta hieno kansi. Mulla on nuo Pekkinpahit on mulla hirveän tärkeitä. Samoin. Ne on. Tuossa kaas oli
Niin esittelepä, niin se on nimmari. Joo, tämä on tämän yhden raahelaisen keräilijän, tämä Häkkilä Jussi. Missä mä käytiin ekassa jaksossa, käytiin raahejaksossa. Se on tämä, mikäs tämä Director of Photography, tämä Michael Chapman, niin haastatteli, kun se tämä Häkkilä Jussi sitä tuolla Sodankylän Vilmivestareilla ja se... Niin. Joo, niin se vetää nimmari siihen. No niin, ja se on nyt sulla se kopio. Se on, kato, ensimmäinen Häkkilä Jussilla... Arsilla ja me ollaan niin reiluja raahelaiset, että mä annetaan, nyt on sinun vuorosi ottaa tuo haltuun. Kyllä meillä on hirviä paniikki, jos meillä jollakin raahelaisella on kuule hyvä elokuva, niin mä leiskeen paniikki, että voi perhana, jos se lähteekin toiselle puolelle Suomeen. Ai, me yritetään pitää kynsiä ampaisen raahessa. No siis tätä mä just arvotan, että te olette tämmöisiä paikkakuntarakkaita, että aarteet pitää omalla tontilla. Joo, ei me niin. Itsemme aatella yhtään, niin. Me aatellaan vaan sitä, että se... Timantti säilyy omalla paikkakunnalla. Kyllä, kulttuurin on säilyttävä kotipaikkakunnalla. Ja siis niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin, että niin kuin, näinkin pienellä alueella, meillä on hädintuskin muutamaa kilometriä matkustettu tänään, niin siis löytyy näin upeita kokoelmia, että miten se voi olla mahdollista? Mitä ihmettä te pistätte vesijohtovesiin? Että... Se on joo. Kryptoniitti. Se on semmoinen jännä homma, että meillä saadaan kato niin lyhyen matkan sisään, kato, kun mennään nämä harrastelijat, niin me ei tarvitse soittaa, kun me otetaan tuolla pihalta ja huuetaan kaverille, että täällä nyt olisi nauhaa tarjolla. Nyt puuttuisi katkeruuden verinen velka. Tämä on muuten yksi mun, siis varmaankin kysytyin kasetti, mitä Videospacen kautta kysytään, että onko Tämä mä tässä. Juu, tää on. Onko kenellekään katselijalle tuttu Pori Videodivari? Mulle on ainakin. Tuo on varmaan markkaa tarkoittaa, ei varmaan ole euroja. Mutta siis markkanakin, se on aika kova hinta kyllä, mutta 400. Mä en tiedä, siis ei ole montaa kertaa kyllä näkynyt myynnissä tota filmiä. Siellä on tuurinemi. Hyytävä yö. Mikäs toi hyötävä? Agatha Christie hyytävä yö. Tämä on kuule. Ei hirveästi näy tätä. Ei, tämä on mullekin ihan uusi tuttavuus kyllä. Ihan täytyy sanoa, että loisto elokuva. Mikäs se siinä vieressä oli? Tämä ennen on kaas näitä Tornemi, aika harvinaisia. Nämä on kaikki niin kuin VHS, mutta mulla ei peettana, ei oo. Okei. Okay. Ennen hämärää. Mikä se alkuperän nimi on? Tai englannin nimi? Mikäs on tämä? Veikkasin, että Before the Dawn. Okei. En tiedä. No, tässä on hienosti Atorit, kaikki järjestys on. Ator, joo, ne on tullut. Ator 2. Kyllä, ja sitten on Rautasoturi, Iron Master, Iron Warrior. Rautasoturi, ne on kaikki siinä. Siinä kanssa. Joo, tää on hyvä. Suoraa toimintaa, rip-offi vähän, eikö tämä... Pako vihreästä helvetistä. Itse asiassa joo, kyllä tämä myöhemmin tehtiin, kun tumissi, niin eikö se on myös muuten aika yllättävän kysytty kasetti. Siinä on myös semmoinen, mikä varmaan monella saattaa erättää ihmetystä, että mitä tuossa filmissä. Niin joku saattaa puhua roskanakin, mutta täs... ei kyllä se on. Mä oon aina tykännyt taas kutsumattomia vieraita kansista. Joo. Siis tää on just jotenkin niin groteskin näköinen. Tää... Siinä on semmoinen, olisiko 2 viikon ryyppyreissu. Olisiko... Ei, no, ehkä viikko riittää jo. Joo, täällä on myös tämmöisiä, mitä on ihan piru kiinterillä. Rasvattu salama. Oliko tuossa David Carradine? Joo, kyllä. Siinä on myös vähän semmoinen, mitä on vähän... Helvetin porteilla. Sitä on yritetty minulta vähän. Ja... Mikäs se siinä? Miekka miekästi, joo, se on hieno. Hieno kasetti. Inferno Dario Argenton. Joo. Kyllä. Aina Elm Streetillä. Akvan tuttu nauha, eikö kyllä. Se on kokeen millään muulla nauhalla kuin Akvan? Ei ole, ja siis se on tosi arpa peliä, että toimiiko se kasetti enää niin kuin. Silloin se on toiminut, kun mä oon laittanut, mä en tiedä uskallan. Niin, ei kannata koskaan. Näitä Raahessa oli, Raahen kierrätyskeskuksella oli, eikö Realisointikeskuksella, niin oli tyhjättynä nauhana, niin monessa oli tuo Elm Street löytynyt. Niin. Joo. Niin meinaa, että se on jotenkin, siis nauhat... Niitä myytiin niin kuin tyhjättynä nauhana, mutta monissa oli Lötköjen yö tai Elm Street. Joo. Joo, ja yksi, täällä on semmoinen leffa, mikä oli kans mukaan tyhjätty nauha, niin... Tulessa tämä. Syntynyt, okei. Okay. Tämä oli täällä Kokkola yhdelle kaverille möin tämän, ja 2000-luvun taitteeseen
harmitti niin hirveästi nyt vasta se hanki itselle. No niin. Eli sulla on, tässä on vähän Tornemiä sitten. Joo, Tornemi on meikäläisen favoritti. CPS-boksi on joo, tuo. Joo, on kyllä nätti julkaisija, ei siinä mitään. Joo, minä tykkään hirveästi. On Flickermania ja on Cross of Iron, ja nämä on hienoja, kun löytyisi vielä tämmöisen pikkukauppaisessa tämä niin, sininen. Niin aivan, missä on toi tommonen tarra. Joo, tuo tarra, niin ne on kyllä. Niin, noitsähän on niin kuin, englanniksi on toi teksti, takakansiteksti. Mutta joo, niin on. Niin, siinä on vaan pistetty. Se on niin kuin just ollut niitä ihan video alkuaikaa, että niin, niillä ei ole varmaan ollut aikaa tehdä. Tai ei ole. Niin on. Ne on vaan pistetty. Pakko saada tuotetta, tiedätkö, niin kuin kauppaan, niin pakko pistää siihen vaan niin kuin tarra. Siinä on. Siis täytyy sanoa, että aika moni löytyy kyllä meikäläiseltä kyllä. Ei kaikkea, mutta aika moni. Ja varsinkin toi Beeping Tong on semmoinen, mikä olisi kyllä niin kuin kiehtois kyllä saada hyllyä. Ja sitten sulla on, siinä on kaikennäköistä spesiaaliboksia on siinä. Joo, sitten on tämmöisiä. Oho, mikä se on? No ei, tämä ei ole elokuva. Ah, niin ne on nämä action figuureja. Se on tota, jokaisella miehellä pitää vähän leluja olla. Nukkeja olla. Kyllä. Tämmöisiä nukkeja, mitkä vähän ei semmosia, tiedät varmaan. Tiedän varmaan. ei semmosia aidon kokoisia. Joo, kun niihin pitää olla se kompuro, mihin puhalletta jotakin. Joo, no. Tässä on kanssa näitä Texas Chainsaw Massacre. Joo, Pori, sukulaisia tuolla Porissa päin, niin mä kerran kesänsä, tai pari kertaa kesällä käy Porissa. Niin kaikkihan tietää Porin videokivaarin. Niin. Kyllä. Niin tota, sieltä tulee aina ostettua joka reissulla aina yksi. Yksi ukko. Yksi ukko. Ja sitten tota, niin, sitten tulee kans DVD:t ja Blu-rayta ylimääräisiä, niitä vaan kertyy aina vuoden aikana aivan liikaa ylimääräisiä, niin tota, ne tulee tuonne sitten viettyyn. Joo. Tota, miten sä maltat olla avaamatta tätä? Mä tajuten, ne on keräily, niin kuin, niin, mutta niin, eikö se olisi hauska niin kuin vähän päästä hypisteellä leikkiin? Ei, mulla on tuolla, mun tytöillä on tuolla nukkeja. Niin sä leikin. Ne on aukat, niin. Aukasta. Mä en näitä raskimena laukaseen. Niin. Ei millään nyt. No se on kyllä, joo, se olisi sääli kyllä, niin kuin jos menisi. On täällä yksi aukastu. Se on toi Gizmo. Gizmo. Ihan mahtava. Meikällä se suosikkihahmo ja Gizmo justiinsa, että tota. Se on kyllä hyvä. Tää on sun samalla niin kuin leffojen katseluhuone. Joo, no, tommonen. Mitäs sulla on tossa? Sulla on televisio siinä, sulla on vahvistin, mutta sulla on kasettisoitin siinä myös. Joo, mulla on tavallaan nämä kaiuttimet. On vähän näihin vanhoihin tereoihin kytketty. Sitten on tämä Super Audio CD-soitin analoginen piuha menee näihin vanhoihin laitteisiin. Okay. Mä pystyn kuuntelemaan samalla laitteella analogisesti CD-tä. Ja sitten on tuo uudempi vahvistin kotiteatterikaiuttimet tuossa ja joo, supparit ja muuta. Niin tota. No niin, kyllä. Aina ollut 90-luvun alkupuolelta asti jo noita. Kyllä mä sanoisin, että kyllä tässä mies viihtyy. Joo, kyllä. Aivan varmasti. Kyllä täytyy sanoa, että viihtyy. Aivan varmasti. No, katsotaas vielä tuossa, sulla on, tää on päivän sana selvästi ollut tää VTC. Eli sieltä löytyy kaikki tutut, esimerkiksi Savage Streets, Koffi, Blast Victor, ja sitten on Kultakantista, Thor valloittaa. Nyt mä en tiedä, mihin kaikki Suomen kultakantiset on hävinnyt. Ne on Raahessa. Hetkinen, onko jollakin toisellakin raahelaisella kyllä, niin tota, niin, kultaisia videoita. Siis, tää mä voin kertoa sulta, kyllä on. Elikkä niitä ei tarvi enää, VTC:tä ei tarvi enää mennä niinku, älkää menkö Vaasaan, vaan menkää tota niin Raahe. Tulkaa hakee Raahesta. Joo, se on tota, niin se vaan vaihtaa omistajia, kato. Mikä olis sun tota semmonen, onks sulla mitään sota suosikkijulkaisijaa? Suosikkijulkaisija. Sanoisiko, että Warnerihan on vähän semmonen, että hyvä siinä on, mutta kun se nauha vaan on vähän. Joo, se on se, että niinku, se on vähän sellaista, tiedätkö, arpapeliä. Joo, se on vähän niin kuin isolla rosentilla saisi. Että tota niin, sanoisiko, että Esseltellä kans on, varsinkin kun mennään vanhempaan, niin siinä on kans semmoista ihan niin kuin hyvälaatuista kamaa on. Mutta tota niin, kyllä ne on CPS-foksit ja
CBS Foxit ja sitten nämä Tornemit on ne meikäläiset. Joo. Vähän niinku mitkä niinku itelle iten niinku niitä keräilee. Joo. Entä sitten tota niinku suosikki, mikä sun suosikki niinku, onko sulla semmoista suosikki genreä esimerkiksi, onko sä kauhumies, kifimies, mutta siis sulla tuntuu olevan samankaltaista matskua kuin aikaisemminkin, tiedätkö, Raahen kundeilla, mutta niinku entäs niinku siis onko semmoista tota, mä voin sanoa, että mulla on kauhu ollut aina. Joo. Kauhu on ollut mulle aina semmonen niinku oikein. Oikein semmonen niinku tärkeä ollut. Ja vaikka elämä on ihan itsekin aiheutettuna hauskaa, niin se vaatii elokuvaanakin, kuule, pitää saada niin komediaa. Aivan. Komedia on kanssa, mistä minä tykkään. No. Varsinkin vanhempi komedia. Tarkoitatko 80-luvun vai? Se uskota kasari. Kasari? Ai ai, siinä on kyllä kova. Ui. Veenuksen valloittaja, kyllä. Kyllä siellä on, että se tota on, ne. Se on hyvää matskua. No entäs mikä on sun niinku kauhuelokuvista suosikki, jos pystyy semmoisen valitsemaan? Sanoisiko, että mikä se all time favorite varmaan, niin se on, en tiedä onko se vähän kliseinen, mutta tota niin ensimmäinen Halloween. Joo, se siis tuntuu monella joo olevan ja siis se hyväksytään vastaukset aina, joo, koska Halloween on tosi hyvä. Joo, mutta mulle on se tärkeä elokuva just se Scarface. Ui. Se on, niin tarkoitat Pasino. Pasino. Mulla kyllä on se vanhankin 30-luvun versio, mutta se on vähän semmoinen hieman erilainen. Kyllä mä melkein voisinkaan syhtyä tähän, koska no, siis se on mun mielestä elämää suurempi leffa. Ja odotan, kun tulee tää 4K-versio. Tulee, sehän tulee nyt syksyllä tulee Suomessa. Toi. Joo. Se varmaan taas jälleen kerran pitää ostaa no uudestaan. Näitä olisi kuule mukavana, tää Westroneita. Kyllä, kuule, mä oon ihan samaa mieltä. Mulla on. On Westronia ja nyt kun mä tästä reissusta selviän, niin mä alan seuraavaksi käymään noita hyllyjä läpi, mitä mulla on, niin siellä no saattaa yksi teema olla Westron video kyllä, että niin kun sieltä on kai. Joo, no, se on kans semmonen, aika vähän niitä näkyy. Ui, Young Warriors, no hetkinen, tää ei oo suomalainen. Ei, se on se ruokki. Se on Showtime. Se on Showtime. Ja tiedätkö mitä? Mä oon etsinyt sitä tosi kauan. Mä en ole ikinä nähnyt sitä missään. Niin, siis se on leikattu paska. No. Mutta niin, mä haluaisin sen ihan vaan hyllyä. Se on no muuten tullut TV4:lta. No. Tiedätkö, että leikkaamattoman tällä. Ja se on, ei ole mikään kauhean erikoinen leffa. Mutta niin, no, mä haluaisin sen hyllyä. Mutta ei ole vaan näkynyt myynnissä. Joo. No. No. Onko sulla Jussi mitään semmoista, tiedätkö, että mikä sulla on haussa? Tai mitä sä haluaisit vielä löytää? Mikä tekisi, mikä kruunaisi sun kokoelman tota, tässä? Meinaa, jos mä minkä tietyn elokuvan löytäisin, että mä voisin alkaa pitkälle lomalle vaikka. No, jos sä tykkäät pitää lomaa sen jälkeen, tota, niin mikä siinä sitten? Ei, mua pelottaa oikeastaan ajatus alkaa lomalle tästä, kun voisi sanoa 8-5 vuodesta asti, siinä muutaman vuosi takana. Niin. Niin, tota, joskus on ollut saattanut mennä vuosia, että on ollut vähän kaikennäköisiä muita harrastuksia tullut, mutta tota, niin, nyt täytyy sanoa, nyt tuli semmoinen kysymys yhtäkkiä, että en tiedä oikein, sanoisiko hetkinen, Beastmaster, siis tarkoitat Tornemi. Joo, Tornemi, sanoisiko Beastmasteri, Striker, taistelurekka, mä voin paljastaa. Hundra. Mä voin paljastaa, että yhdellä kaverilla sun tässä samassa kylässä ainakin nämä kaksi löytyi, mitä joo, mä huomasin heti hyllyssä. Joo, ne oli Peettana taisi olla. Ahaa, juu. Mä oon VHS-nä, kun tota, niin, ne on semmosia elokuvia, että ne olisi kyllä, ne olisi autuvas olotilaa kyllä löytää. Mulla on tota, mulla on Striker VHS, ja no sit mulla on toi, tota toi, mikä se toi Hundra. Joo. Löytyy VHS. Mutta Beast, voittamatonta kostajaa, sitä mulla ei ole. Mulla se Beastmaster 2 on, mutta enhän mä viihti katsoa sitä, kun pitää katsoa ensimmäinen katto. Joo, multa löytyy kans Beastmaster 2. Joo. Hei, katsotaanko vielä, tässä oli tässä eteisessä, missä nämä yhdet pojat istuskelee, niin tässä oli vielä lisää hyllyjä.
Täällä on jotain ihmessällä. Huomenta. Joo, huomenta. Hei, kerros, niin oliks tää oli siis sillä sun katseluhylly vai? Ymmärsinkö oikein, että siis nää on sulla katseltavia? No sanoisko, että mun piti tuonne varsinaiseen leffahuoneeseen piti saada vähän niinku järjestymään kaseteille tilaa. Hmm. Niin piti laittaa levyjä tänne. Hmm. Ja kyllä siinä on, no siinä esimerkiksi, siinä on semmoisia elokuvia, mitä nyt tuli tuosta vastaan. Tuossa on kohtalaisen kalliita levyjä. Joo. Heti putkessa tuossa. Mm. Että... Joo, siinä on semmoisia, että mun pitäisi panna tuonne koneeseen. No levyt mä katson kyllä tuolla varsinaisessa leffahuoneessa, mutta kasetit katson tuossa koivuhuoneessa, pikkuhuoneessa, sohvan pohjalla siellä pienestä eli televisiosta. Ja... Tämä on siis pikkuhuone, tämä on green room. Joo. Eikö hieno näkyy? Tämä on lämpiö. Jos on, varsinkin ajattelee, että tylsä elokuva, niin mun silmät hakuaa tuonne metsään, koska minä olen joskus tehnyt ihan noita nuorempana vähän noita metsäalan töitä ja nykyäänkin harrastehommina on teen niin kuin tuolla kun metallihommissa tuolla SSAB:lla on, niin harrastehommina teen tuolla vähän puusavotoita ja muuta, niin mulla vaan hamuaa tylsä elokuvan kohdalla tuonne metsään, mä alan tuijottelemaan, mutta... No oikeastaan, miksi edes katsoa elokuvaa? Ei kyllä se, joskus saattaa olla semmoinen homma, että se jää kesken. Se on vähän niin kuin hukkaan heitettyä aikaa, mutta kyllä mä yleensä sinillä pyrin kyllä katsomaan se huononkin elokuva. Satuin huomaamaan, että sulle tässä ilmeisesti kesken vielä mahtava... Sulla on loppuratkaisua vailla. Mahtava mestariteos. Mahtava mestariteos. Skill Squad, kyllä. Eikö se ole hauska? Siis mun, mä tykkään siitä, kun joka paikkaan, kun ne menee, aina ne joutuu tappeluun. Teikö? Ne menee hakemaan jonkun uuden tyypin, ja se on aina tappelemassa siellä. Niin kuin, että mitä ihmisiä nämä on? Niin kuin, herra jestä, pistäkää ne vankila. Jänniä sankareita kyllä. On, että, on kyllä. Ne ei paljon aseilla heilu, ne potki. Joo. Ei mitään, siis musta tuntuu, että tästä tuli aika tyhjentävä, se, tai siis tietysti voisimme täälläkin viettää, tiedätkö, vaikka kuinka monta jaksoa, mutta oikeasti Jussi, kiitos, että pääsin tänne vierailemaan ja tutustumaan tähän sun mahtavaan videokokoelmaan ja hyllyyn, että niin kuin... Kiitos, aika... tervetuloa omassa toista. Joo, ja siis niin kuin, tää on ilo huomata, että täällä Raahessa on tämmönen justiin tämmönen lyhyen välimatkan sisällä on hienoja miehiä, jotka keräävät hienoja elokuvia. Tässä on niinku toinen toistaan upeampia löytöjä tehty. Väkilukuun suhteutettuna. Siis väkilukuun suhteutettuna tämä on niinku ehdottomasti niinku Suomen varmasti niinku keräilymekka. Niinku siis niin sanotusti, että siis per neliökilometri. Täällä on varmasti enemmän harvinaisuutta kuin missä edes niinku pääkaupunkiseudulla helposti. Ville, tiedätkö mitä? Ei, no en tiedä. Me ei häkellytä noista sun jutusta, kun me tiedetään, me ollaan tietty jo monta vuotta. Meillä on se itsevarmuus ja me tiedetään itse tunta tämän homman kanssa, niin me tiedetään tämä asia, me ei häkellytä, me tiedetty jo monta vuotta ja se näyttää... meillä on asenne kohilla. Siis selvästikin, mutta se näyttää siltä, että niinku, se on vaan pakko tulla tuolta etelästä katsomaan ihan omiin silmiin. Sitä muuten ei voi uskoa. Se on kato, kun käy tuolla Tervolassa päin, niin käy pyörähtää täällä. Matkan varrella, niin se on kato, etelän miehellä tulee semmoinen seikkailu, retki tulee siinä. Se on ihan totta, ja se on, tämä on ollut todella antoisa jo niin kuin siis vasta olla puolessa välissä, tai mitä huomenna nyt tapahtuukaan, mutta niin kuin, kiitos Jussi, mahtavaa. Kyllä. Fucking awesome. Ja niin kuin seuraavaan jaksoon sitten. Mä en muista, miten se on, koska kaikkea tällaista, mutta niin kuin, ei se mitään. Seuraavaan jaksoon. Kyllä.